antropologiaa kun mietin, niin mä näen mielessäni jonkun ihmisen mittailemassa apinan kalloja. Et se on niinku se ensimmäinen mielikuva, mikä mulle tulee mieleen. Mutta sitten kun mä kuulen sanan kulttuuriantropologia, niin siitä kyllä heti käy ilmi, että tästä ei varmaankaan ole kyse. Mm. Et kyllä mä niinku suuren piirtein tiedän niinku todella ylätasolla, mitä antropologia niinku lähtökohtaisesti on ja mitä se tutkitaan. Mut tiedostan myös sen, että on olemassa kulttuuriantropologiaa, on biologista antropologiaa ja niinku kaikkea varmaan siltä väliltä, sosiaaliantropologiaa kaikkea. Ja se alkaa sitten jo vähän varmastikin sama asia. Tutkitaan, mutta eri näkökulmista, mutta siihen se tietoisuus kyllä aika hyvin loppuu. En ole perehtynyt siihen, mitä se antropologia niin kuin ihan todellisuudessa on. No. Mutta ei varmaankaan, et mittaile apinan kalloja, oletan. No en mittaile kalloja, mutta pakko myöntää, että kyllähän siis antropologia tuolla 1800-luvun loppupuolella, kun se on vähän niin kuin kolonialismin työkaluna ollut sitten, heille kypärät päässä on alkuasukkaita tosiaankin heidän kallojaan siellä mittailtu ja ollut tämmöinen käsitys siitä, että niin kuin kulttuurit kehittyvät ja jalostuvat ja menevät tiettyjen kehitysvaiheiden läpi. Ja tämä on semmoista, mitä ajatellaan, että se on kyllä erittäinkin rasistinen tapa ajatella, että kyllä mieluumminkin tämmöinen kulttuurirelativistinen ajattelutapa, että jokainen kulttuuri on tämmöinen niin kuin ainutkertainen, ainutlaatuinen ja sitä tutkitaan niin kuin sen omista arvoista käsin, eikä tällä tavalla niin kuin ylhäältä alaspäin. Että kulttuuriantropologialla on sillä tavalla aika tämmöinen huono maine, voisi sanoa, ja sitä mainetta on sitten pyritty puhdistamaan. Ja oma antropologinen tutkimus on mieluumminkin niin, että en edes ajattele sillä tavalla, että tutkisin niin kuin kulttuuria ja ihmisten ajatuksia ja heidän merkityksiä niin kuin sillä tavalla, että minä olisin se tutkija, joka niin kuin tutkii heitä millään tavalla ylhäältä päin, vaan päinvastoin nämä ihmiset ovat niin kuin minun kanssani tutkimassa. Ja mieluummin niin, että heidän näkemyksensä ja heidän merkityksensä ja heidän tulkintansa on se, enkä minä ole se tähti, vaan he ovat niitä tähtiä. Se on niin kuin heidän areenansa, se on heidän niin kuin show ihan täydellisesti. Mutta totta kai olenhan minä tässä nyt puhumassa, että mä olen jollakin tavalla kuitenkin niin kuin välittämässä heidän ajatuksiaan ja heidän kokemusmaailmaansa. Eli siihen liittyy jonkun verran ihan niin kuin tulkintaa, että siinä niin kerätään tietoa ja tulkitaan sitä saatua tietoa. Joo. Kyllä. Kerroksä vielä, että mikä tarkalleen ottaen on sun tutkimusaihe tällä hetkellä? Joo, mielelläni. Se jäi, joo, sä vähän viittasit siihen jo, niin olisi kiva kuulla, että mikä se tarkalleen ottaen on. Joo, ehkä mä vähän kerron siitä taustasta. Kerro vaan, tässä on kerran aikaa. Niin tosiaankin tuossa muutamia vuosia sitten niin ihan muuta kysyttäessä. Taisin olla keräämässä aarretarinoita, niin vanhat ihmiset alkoikin puhumaan mulle semmoisista sota-aikaisista kokemuksista, joita he eivät pysty järjellä selittämään, jotka ovat jääneet heitä todella paljon vaivaamaan. Ovat vaivanneet vuosikymmenien ajan. Ja näitä kokemuksia tuli sitten muutamia ja jotenkin mä rupesin miettimään, että hetkinen, että tämä taitaakin olla tämmöinen hyvin kiinnostava aihe, mistä ihmiset nyt haluavat puhua ja pystyvät jollakin tavalla vapautuneemmin ja avoimemmin puhumaan. Ja tämä oli juuri sieltä niin kuin ruohonjuuritasolta noussut. Ei minun itseni keksimä sillä tavalla. Toki olin siinäkin semmoisena välittäjänä, että piti olla niin kuin aistit herkkinä ja valppaina, että niin kuin keksas sen siitä, että hetkinen, tämä onkin nyt tosi mielenkiintoista. No, siitä keksin tämän aiheen heidän puheistaan, eli suomalaiset yliluonnollisiksi tulkitut kokemukset toisen maailmansodan aikana, sotarintamilla ja kotirintamalla ja evakkoteillä. Eli kaikilla on mahdollisuus vastata siihen. Kaikilla on mahdollisuus kertoa. Ei ole vain sotilaiden ääniä tai tässä on se kotirintaman äänimaailma kyllä ihan äärimmäisen vahva. Joo. Et mulla on nyt 194 on näitä
näitä tota, ihmisiä, jotka on kertonut. Ja sitten mulla on 1000 tarinaa tuolta arkistosta vielä kaiken lisäksi. Ja arkistoaineisto ei sillä tavalla sisällä semmoista kontekstuaalista tietoa, että siellä ei ole niinkään näiden ihmisten omia tulkintoja ja merkityksiä, että niitä voin vain arvailla, että siellä on se itse kertomus. Et sen takia on hirvittävän hienoa, että on tämä tämmöinen rikas uusi aineisto, jossa on voinut kysyä sitten ihmisiltä kysymyksiä ja jatkokysymyksiä ja mitä sinä tästä ajattelet ja aivan. Pystytkö sinä selittämään tämän, oletko sinä selittänyt tämän jollakin tavalla ja mikä merkitys tällä on ollut ja miten sinä tämän asian oikein tulkitset. Mä olen suunnilleen 40% on naisia ja 60% miehiä. Tämä on kuitenkin, sota on aina semmoinen vähän miehisempi aihe. Ja itse koettuja on 1/5 suunnilleen tästä aineistosta, että sitten on niin kuin perimätietona siirtyneitä. Ja semmoisia puhtaasti kristillisiä kokemuksia on niin kuin 1/4. Suurin osa näistä tarinoista tai kertomuksista, ihmisten kokemuksista, on sellaisia, että nämä on niin kuin kotirintaman ja sotarintaman välisiä. Oli hirveän huonot kulkuyhteydet ja oli huonot tietoliikenneyhteydet. Ihmisillä oli tämmöinen, ikään kuin miten he ovat itse selittäneet, niin tämmöinen intuitiivinen ja telepaattinen yhteys sitten kotirintaman ja sotarintaman välillä. Että hyvin yleistä on se, että kotirintamalla vaikka äiti sai tiedon poikansa kuolemasta rintamalla sillä hetkellä, kun se kuolema tapahtui, vaikka virallinen tieto siitä asiasta tuli vasta paljon myöhemmin. Mutta saattoi olla niin, että tämä poika esimerkiksi näkynä ilmestyi äidin vuoteen viereen, ja siitä äiti ymmärsi, että poika on menehtynyt. Tai kuului joku semmoinen valtava jymäys. Siitä tiedettiin, että kuolema on tapahtunut. Toki tästä voi jo päätellä, että se on ollut, kun se on ollut niin valtavan kauheaa aikaa, niin ihmiset ovat etsineet pienimpiäkin merkkejä. Ja sitten taas niitä merkkejä, jotka eivät ole toteutuneet, niin ne on sitten unohtuneet. Mutta se on ollut semmoista herkkää aikaa, että ihmisillä on ollut niinku jotenkin tuntosarvet pystyssä ja ne on niinku etsineet merkityksiä. Joo. Mitä se farmakologia on? Farmakologia. Farmakologia on siis vaan lääketieteen tai biologian vähän oma määrittelystä riippuen, mutta osa-alue, mikä tutkii siis laajemmin kaikenlaisten aineiden vaikutuksia. No, me en sano ihmisen elimistöä, mutta ihan yhtäläisesti minkä tahansa biologisen niin kuin järjestelmän toimintaa. Et ihmisnäkökulmat tietenkin, et esimerkiksi luontevin on, että miten lääke vaikuttaa ihmiseen. Mutta toki tämä voidaan laajentaa. Ei sen tarvitse olla välttämättä lääkeaine, se voi olla ihan mikä tahansa aine, jopa niin kuin ihmisen sisällä syntynyt hermovälittäjäaine tai muu. Ja ei sen tarvitse olla ihminen, se voi olla muu eläin tai ehkä jos haluaisi laajentaa, niin kasveistakin, mutta eipä yleensä kasvien farmakologiasta puhuta. Siis niin kuin siinä mielessä, että miten joku vaikuttaisi kasviin, niin ei välttämättä yleensä puhuta farmakologiasta enää, mutta just niin. Aineiden vaikutuksiin, biologisiin systeemeihin, se on mitä farmakologia tutkii. Vähän jouduin googlailemaan, kun en tiedä tästä asiasta mitään. Mä törmäsin tämmöisiinkin termeihin kuin neurofarmakologia ja neuropsykofarmakologia. Mitä ihmettä ne on? Minusta äärettömän hyviä kysymyksiä. Siis siinä mielessä, koska mä oon miettinyt noita ihan tismalleen samoin. Voidaan ottaa vielä semmoinen termi kuin psykofarmakologia, joka josta voisi ehkä tavallaan aloittaa. Se on yleensä määritellään farmakologian osa-alueeksi, missä tutkitaan nimenomaan erinäisten aineiden vaikutusta käyttäytymiseen ja psyykkeeseen mieleen. Neuropsykofarmakologia taas ehkä ottaa siitä tavallaan enemmän myös sen neurobiologian huomioon. Et ei pelkästään olla kiinnostuneet siitä muutoksesta käyttäytymisessä, vaan myös niistä
sit neurobiologisista muutoksista, mitä siellä aivoissa oikeasti tapahtuu. Ja neurofarmakologia sit ehkä voisi kuvailla niin, että se on sitten se kiinnostus siitä, että miten jotkut aineet vaikuttaa nimenomaan siihen neurobiologiaan, aivojen keskushermoston, ääreishermoston niin kuin toimintaan tavallaan mekanistisesti, biologisesti. Mutta nämä nyt on aika semmoisia hämyisiä nämä jaottelut ja raja-aidat ei ole mitenkään kyllä pysty vetämään. Että tässä neuropsykofarmakologia nyt muuttuu neurofarmakologiaksi, vaan kyllä todella häilyviä ja varmaan jonkunnäköisellä janalla kulkevia niin kuin kyllä käsitteet. Mutta tietenkin kun aineet on vaikka kuinka ja joku vaikuttaa ruoansulatuselimistöön ja joku vaikuttaa eri tavalla sitten taas juurikin just hermoston toimintaan, niin ne, ketkä sitten on ollut pääsääntöisesti kiinnostuneet hermoston toiminnasta ja farmakologiasta, niin on sitten päätynyt tutkimaan neurofarmakologiaa. Okei. Kun sä esittelet itse jossain bileissä, niin onko sä proviisori vai neuropsykofarmakologi vai mikä? No, ehkä toistaiseksi. Psykofarmakologi, kuulostaa hyvältä tässä sun tutkimuksessa. Kyllä mä varmaan edelleen, jos sen esittelen itteni tutkijana, niin varmaan kyllä proviisorina. Se on toistaiseksi vielä aika määrittelevä tekijä. Mä toivon, että jonain päivänä mä pystyn niin kuin pokalnaamalla kutsumaan itseäni aivotutkijaksi. Se olisi niin kuin vielä mukavampaa, että tavallaan. Se on laajahko, mutta niin mä toivonkin, että se on joskus tulevaisuudessa sitä, mutta kyllä varmaan proviisori ehkä. Mutta kyllä se sit huomaa sen, että ei ihmiset kyllä välttämättä tiedä, mikä se on. Että se ehkä miettii, että mitä niitä esittelee tulevaisuudessa. Joo. Mua kiinnostaa tieteiden historia, niin tekisi mieli kysyä sultakin vähän samaa, että miten farmakologia on kehittynyt. Tai esimerkiksi sun tutkimuksen näkökulmasta, niin mitkä on ollut farmakologiassa semmoisia, niin kuin, tai sanotaan nyt miksei neurotieteessäkin semmoisia niin kuin sun tutkimuksen kannalta tärkeimpiä kehityslinjoja esimerkiksi? Vaikea sanoa, se on kuitenkin tapahtunut sillä aika pikkuhiljaa. Että kyllä se kuitenkin jo 1800-luvulla esimerkiksi kylläkin täysin vahingossa, mutta pystytty esimerkiksi värjäämään aivosoluja. Huomattu, että siellä oikeasti on aivokudoksissa on soluja. Että siitä se varmaan niin kuin pikkuhiljaa rupeaa lähtemään liikkeelle, että aivotkin koostuu soluista. Niin kuin nämä tämmöiset klassisimmat farmakologiset kokeethan on tehty esimerkiksi jollain elinpreparaateilla, että jotain adrenaliinin kaltaista ainetta, kun laitetaan jostain esimerkiksi hamsterista tai marsusta eristettyyn keuhkoon, putken tai henkitorven palaseen, niin se toimii eri tavalla kuin joku toinen aine, että se alkaa supistua tai muuta. Että tämmöisiä on, niin kuin, se on ollut sitä niin kuin hyvin klassista, että on jonkunnäköinen osa jotain jonkun eläimen elintä, että vaan laitetaan siihen yleensä nestemäistä muodossa olevaa lääkeainetta, ja katsotaan, että miten se mahdollisesti supistelee tai muut vastaavaa. Siitä on tietenkin siirrytty koko ajan eteenpäin, ja ehkä tavallaan vähän hienostuneempiin, pystytään eristämään kokonaisia elimiä jonnekin tavallaan liuokseen tai osia elimistä edelleen, mutta tutkimaan koko ajan vain pienempiä ja pienempiä osasia, solun tasolla muutoksia ihan helposti. Sitten toinen tavallaan suunta on ollut sit se, että ihan ruvettu koko ajan enemmän käyttävää eläviä eläimiä ja sitten taas myöskin kun tiedetään, että aineet on turvallisia, niin sitten tietenkin myös ihmisissä. Kliinistä farmakologiaa kuitenkin ihan arkipäivän toimintaa niin kuin lääketutkimuksen saralla tehdä myös ihmiskokeita. Ihmiskoe sanana kuulostaa semmoiselta, että kaikilla tulee ensimmäiseksi mieleen varmaan Mengele ja kolmas valtakunta ja tämmöiset vähän niin kuin ei niin mieluisat mieleyhtymät, mutta ihmiskokeistahan siinä on kyse, kun testataan niin kuin ihan sitä aitoa terapeuttista potentiaalia lääkkeen. Ihmisillä tietenkin ihmistutkimuksessa, erityisesti neurotutkimuksessa, niin esimerkiksi erilaiset kuvantamismenetelmät, mitä pystytään sitten tutkimaan aivojen toimintaa tai jonkun aineen liikkumista ihmisen sisällä, niin ne on tietenkin sit muokannut todella paljon sitä, niin kuin se on ylipäätään käyttökelpoista se data, että ei se välttämättä hirveästi kerro mitään, että annetaan lääkettä, ja jos se ihminen
ei kuole, niin ollaan tyytyväisiä, niin se ei ihan hirveästi välttämättä anna tota vielä tietoa, mutta sitten kun pystytään esimerkiksi magneettikuvantamisen avulla katsomaan aivojen aktivoitumista tai niin sanotu PET-kuvantamisella katsomaan, että minne päin elimistöön jotkut aineet liikkuu sen tota, lääkeaineen nauttimisen jälkeen, niin sitten tietenkin saadaan hyvin paljon erilaista tietoa. Joo. No mitä sä tutkit tällä hetkellä? Mä oon nyt aloittanut tämän vuoden aikana väitöskirjatutkimuksen, jonka tarkoitus olisi siis selvittää psykedeelien mahdollisia vaikutuksia tota, addiktion hoidossa. Ja mä teen nimenomaan prekliinistä tutkimusta, eli en tutki ihmisissä, vaan tutkin koe-eläimissä tai kudos- ja solutasolla sit niitä vaikutuksia. Ja sano vaan loppuun. Psykedeelit. Eli psykedeeli-sana on tietenkin kans hiukan ehkä, mitä siellä sitten kukakin tarkoittaa, mutta yleensä tota, psykedeeleillä tarkoitetaan tämmöisiä klassisia hallusinogeenisia aineita, kuten LSD:tä tai niin sanotuista taikasienistä tota, eristettävissä olevaa psilosybiinia, peyote-kaktuksista lähtöisin olevaa meskaliinia tai sitten tota, tämmöiset eteläamerikkalaisesta tota, ayahuasca tota, rohdos juomassa, niin on semmoista vaikuttavaa aineet kuin DMT. Nämä on ne, jotka yleensä lasketaan siihen niin kuin, klassisten hallusinogeenien eli psykedeelien niin kuin, luokkaan. Okei. Okay. Ja miten tämmöisiä sitten niin kuin tutkitaan? niin kuin isossa mittakaavassa ja laajastihan myös niin kuin miettii ihan tuota niin kuin kauempaa menneisyydestä jostain 40-luvun puolivälistä alkaen, niin ihan silloin tutkittiin ihmisillä. Periaatteessa hyvinkin niin kuin ehkä anekdotaalista tutkimusdataa ihan niin kuin siitä, että sattuu ottamaan LSD:tä ja tämä tuntuu tämmöiseltä ja sitten siitä lähtee joku idea, että voisiko tämä vaikuttaa tähän. Ja silloin tehtiin paljon tota, kokeita myös niin kuin psykiatrisilla potilailla, jos jonkinnäköisiin vaivoihin. Nykyään ehkä enemmän tehdään nimenomaan terveillä ihmisillä kuvantamistutkimuksia. Juurikin sitä on tehty nyt 2010-luvun alkupuolella jonkin verran, että terveille vapaaehtoisille on annettu annos LSD:tä tai psilosybiinia ja sitten erilaisilla tota, aivokuvantamismenetelmillä se on yritetty selvittää, mitä siellä aivoissa ihan oikeasti niin kuin näiden kuvantamismenetelmien aikaan niin kuin nähdään tapahtuvaa. Sitten tietenkin se, mitä ihmisillä ei yleensä voida tehdä, on sitten tehdään eläimillä. Ja yleisiä tota, tutkimusvälineitä, ikävästi sanottu, mutta tota, on sitten hiiret ja rotat, mutta myös esimerkiksi seprakalat tai tota, ihan hedelmäkärpäiset. Et riippuu et tavallaan, mitä kohtaa halutaan tutkia. Et kun voidaan tutkia genetiikkaa tai voidaan tutkia hermoston kehityksen vaikutuksia tai sit ihan käyttäytymistä, niin yleensä sit valitaan se tota, eläinlaji sit sen mukaan, että minkälaista tietoa halutaan. Kuten kun luin tuon Hämeen Anttilan trippi ihmemaahan, niin tota, siinä oli just kerrottu, että tota, tämän tyyppistä on ollut niin kuin aikaisemminkin. Mm. Oliko se joskus 40-luvulla, kun on tutkittu? 50-60-luvulla on ollut tosi joo aktiivista. 40-luvulla niin, varmaan se sen jotenkin jälkeen, kun tota, 40-luvun puolesvälissä suurin piirtein LSD on eka kertaa syntetisoitu ja niin, on ne tota, ensimmäiset havainnot tullut siitä, että tämä aiheuttaa mielenkiintoisia asioita pääkopassa, niin sen jälkeen muutama toistakymmentä vuotta oli aika aktiivista tutkimusta, mutta sen jälkeen sitten hiipui. Mutta oliko siinä niin, että nämä tutkijat itsekin niin kuin käytti ja joo, testasi joo, niitä? Joo, toki. Joo. Mites nykyään ja sinä niin tota, no, nykyään käytätkö itseäsi ihmisten koe-eläimenä? En käytä. En ole koskaan käyttänyt, jotenkin tämä lähtee ihan niin kuin puhtaasti tota, akateemisesta mielenkiinnosta. Toki myös siitä akateemisesta mielenkiinnosta johtuen niin olisi mielenkiintoista kokea, mitä se on, mutta en ole koskaan vielä ainakaan tähän päivään mennessä kokenut. Ja se tietenkin rajoittaa sitä, koska ne on niin tota, raskaat, ne on laittomia huumausaineita oikeastaan jokikisessä melkein maassa, koko maailmassa, ei ihan, mutta melkein.
se tietenkin vaikuttaa siihen saatavuuteen ja ylipäätään siihen, että miten sitä asiaa sitten niin kuin katsotaan. Mut joskus 50-60-luvulla sitä on kuitenkin ollut ihan vapaasti saatavissa ja sitä on saanut niin kuin lääkeyhtiöiltä ja psykiatreille jaettu sillä lailla aivan vapaasti. Sen saatavuus on ollut aivan erilaista, että mä ymmärrän tavallaan sen, että kiinnostuneet ihmiset on kokeillut ja väitän, että kyllä siis varmastikin ihan merkittävä osa niistä, jotka tälläkin hetkellä tekee psykedeelitutkimusta, on sitä jossain kokeillut. Tavalla tai toisella sitä on saanut laittomasti tai laillisesti riippuen aika paljon maasta ja missä on käynyt, mutta kyllä se niin kuin tuntuu, mitä on keskustellut ja kuulee keskusteluita tai näkee kirjoituksia, niin se kiinnostus herää nimenomaan kuitenkin siitä omakohtaisesta kokemuksesta, että nyt täällä tapahtuu pääkopas jotain todella merkityksellistä, mitä täällä niin kuin taustalla on. Mm-hmm. Onko sä kokenut sen jotenkin vaikeaksi, kun tuo on vähän tuollainen tabuaihe? Niin kuin... En nyt ehkä sanoisi vaikeaksi. Mä luulen, että mulla on jopa ollut hiukan tuuria siinä, että mä oon saanut niin helposti toistaiseksi ainakin rahoitusta tähän niin kuin alkuun tutkimuksella, niin kyllähän se niin kuin laajamittaisemmin ehkä koetaan haasteeksi ainakin maailmalla, että rahoitusta ei kauheasti ole saatavilla. Sitten tietenkin on tullut näitä tavallaan kummeksuvia keskusteluita, että kun kertoo, että mitä mun tutkimus käsittelee, niin esimerkiksi lääkärikunnasta vastavalmistuneet lääkäreitäkin kuuluu, joille se on ollut vähän semmoinen, että ei niin kuin pysty hyväksymään tätä ajatusta siitä, että huumausaineella voitaisiin niin kuin lähteä parantamaan ylipäätään mitään sairauksia, saatiinko heitä addiktiota, mutta sitten samaan aikaan niin kuin mä väittäisin, että tässä on enemmänkin juurikin se käsitys siitä, että millaisia aineita, että se ajatus siitä, että psykedeelit on laittomia huumausaineita on niin vahvana, koska kyllähän esimerkiksi morfiini on hyvinkin huumaava aine. Mm. Ja väitän, että suurin osa kuitenkin lääkärikunnasta on hyvinkin mielellään käyttämässä morfiini jatkossakin. Mm. Nimenomaan. Ja kannabiksen lääkekäyttöhän on ihan... Esimerkiksi on, mutta toki kannabiksen kohdallakin on törmätty tämmöiseen tismalleen samanlaiseen. Että kyllä. Nousee kysymys siitä, että jos on niinku positiivisia efektejä, että tämä auttaa jotakuta potilasta, mutta sitten siinä on aina se niinku, tavallaan laiton puoli tai se niinku, oletettu väärinkäyttöpotentiaali, niin sitten se jotenkin törmää ainakin jonkunnäköiseen seinään. Et on tavallaan selkeästi se on kielletty aihe ja aineita, mutta niitä on myös kuitenkin ihan laillisia reittejä saatavissa, ettei se ole niinku sillain ongelma, että kun vaan on se raha, jolla tilata ja saa viranomaiset luvan semmoisia sitten tilata, niin sitten kun ne kerran on saanut käsiinsä, niin kyllä heitä tutkimusta pystyy tekemään. Mm-hmm. Ja väitän, että kun teen kerran, en tee ihmisillä tutkimusta, niin tavallaan se on ehkä jopa helpompaa perustella. Mä teen tämmöisiä tutkimuksia, tämmöisiä kokeita, mihin ei kuulu, että ihmisille annettaisiin huumausaineeksi luokiteltavaa ainetta. Niin se helpottaa huomattavasti kyllä sitä asetelmaa. Mitkä sun niinku villeimmät toiveet on tämän tyyppisessä tutkimuksessa, että saada tietoa näiden hoitovaikutuksista? Mm, toki. Minkälaisiin asioihin tai vaivoihin? Mm. Tällä hetkellä ehkä ajatus on periaatteessa se, että psykedeelit pystyisi avaamaan tavallaan sekä psykologisesti että niin kuin neurobiologisesti semmoisen niin kuin muovattavamman tilan. Että sitä voisi tarkoittaa sitä, että ihminen pystyisi niin kuin tulkitsemaan ehkä itseään ja omia motiivejaan eri tavalla ja niin kuin tavallaan avoimemmin niiden psykedeelien tavallaan vaikutuksen alaisena, jolloin sit yhdistettynä jonkunnäköiseen psykoterapiaan pystyttäisiin niin kuin helpommin saamaan joku tämmöinen tavallaan jumiutunut niin kuin mielentila avattua ja se ihminen näkemään niin kuin tavallaan tilanteensa toisesta näkökulmasta ja ehkä niin kuin sitä kautta sit, niin kuin pääsemään eroon jonkunnäköisestä ongelmasta. Ja näitä nyt tyypillisimmin on ollut sitten addiktiot, jos niin kuin ajatuksena on se, että joku ihminen on jumiutunut jonkun tietyn aineen tai jonkun muun asian niin kuin käyttöön ja sitten siitä pois pyrkiessään tarvitsisi löytää niin kuin muita motivaation lähteitä tai vastaavaa, tai masennuksen hoitoon myöskin tosi paljon tutkitaan tällä hetkellä, ja sitten erilaiset stressi erityisesti just
niin kuin PTSD, traumaan liittyvät stressioireyhtymät, niin siitä löytyy myös se, että tavallaan on ne tietyt ahdistusti pelkotiloja aiheuttavat muistot, jotka vaan ei poistu ja ne tulee jatkuvasti ja häiritsee sen ihmisen elämää, niin tämmöisiä sitä tällä hetkellä kaikkein eniten tutkitaan. Sitten neurobiologisestikin kuvitellaan ainakin tällä hetkellä ja oletetaan, että se olisi nimenomaan se muovautuvuus nähtävissä myös biologisella tasolla ja siitä onkin olemassa jonkunnäköisiä niin kuin viitteitä, että esimerkiksi hermosolut muodostaisi tämmöisten tuojahaarakkeiden okasia niin kuin enemmän psykedeelien ottamisen jälkeen, että ne pystyisi muodostamaan eri tavalla kontakteja nämä hermosolut toistensa kanssa. Ja tämä on niin kuin tavallaan ihan yli normaali aivojen tavallaan ominaisuus, että ne muodostaa uusia yhteyksiä esimerkiksi oppimisen yhteydessä, mutta psykedeelejä pystyttäisiin niin kuin voimistamaan tai nopeuttamaan tämmöistä prosessia. Et periaatteessa, jos kumpikaan tai molemmat on totta, niin periaatteessa varmaan hyvin laajastikin niin kuin erilaisiin terapiamuotoihin yhdistettynä, niin se voisi olla erilaisiin mielenterveyden ongelmiin ihan mahdollinen, mutta myöskin voisin nähdä ehkä tavallaan, jos vien kuvitelmaa vielä vähän pidemmälle, niin mikä tahansa, missä tavallaan olisi hyötyä siitä, että hermosolut tai aivot ylipäätään on semmoisessa tietysti niin kuin tavallaan muovautuvammassa tilassa. Et se sitten tarvitsisi vaan ehkä meidän oppii ymmärtämään vielä paremmin, että miten sitä voidaan hyödyntää, koska sitten todennäköisesti voi olla myös haittoja. Kuulosti tosi, mun mielestä tosi hienolta toi, että kun se on ihan totta, että ihminen voi helposti jämähtää ja lukkiutua johonkin semmoiseen tiettyyn ahdistavaan moodiin, eikä pääse siitä yli, niin kuulostaa erittäin hyvältä, jos sitä pystyy niin kuin tällaisilla keinoilla avaamaan, avaamaan erilaisia uusia portteja ja mahdollisuuksia nähdä. Saanko mä kysyä tässä Lauri sulta, että mitkä ne on ollut ne aikaisemmat lääkinnälliset keinot näiden sun mainitsemien ahdistuksen ja addiktion hoitoon ja kuinka radikaalina sä näet tämän, niin kuin tämän sun tutkimuskohteen nyt, niin kuin, tai miten se sijoittuu tähän niin kuin vanhaan tavallaan kaanoniin tutkimuksen saralla? Ihan mielenkiintoinen kysymys. Esimerkiksi jos otetaan, mikä ei ole oma tutkimuksen aihe, mutta masennus, mihin tätä nyt niin kuin psykedeelihoitoja tällä hetkellä tutkitaan todella paljon, niin on huomattu niin kuin jo aikaisemmista tämänhetkisistä masennuslääkkeistä, serotoniinin takaisinotoistajista esimerkiksi, että ne aiheuttaa hyvin samankaltaisia tavallaan muovautuvuuden muutoksia aivoissa kuin mitä psykedeelit. Eli siinä voi olla, niin kuin, että onkin kyse hyvin samankaltaisista mekanismeista, mutta sitä ei ole vaan tiedetty tähän mennessä, että se on niin kuin tavallaan alkaa aueta sieltä semmoinen niin kuin tavallaan hypoteesi sitä kautta. Addiktion lääkehoidot on ollut todella ehkä, voisiko käyttää jopa termiä alkeellinen, että tavallaan siinä on yleensä pyritty joko niin kuin korvaamaan jotain, esimerkiksi jos on käytetty opioideja, niin jonkunnäköisillä tämmöisillä opioidiin niin sanotun osittaisagonisteilla, että ne aiheuttaa tavallaan sen saman kuin esimerkiksi heroiini, sen samanlaisen fiiliksen, mutta tavallaan hieman lievempänä, jolloin pystytään korvaamaan se, sanotaan vaikka nyt heroiinin käyttö, jollain niin kuin tavallaan paremmin hallittavissa olevalla aineella, että saadaan sitä samaa mielihyvää, mutta niin kuin rajoitetuissa määrin ja sitä kautta pystytään tavallaan leikkaamaan niitä pois. Vuosia sitten tarvittiin puhua uutisissakin jostain, oliko se Subutex? Subutex, joo. Subutex on yksi tämmöinen. Anteeksi, keskeytän nämä psykedeelit. Niin, mulla on tällainen mielikuva, voi olla aivan täysin väärä, että ne ei aiheuttaisi sillä riippuvuutta. Että se on, paitsi se kokemus voi ehkä olla aika addiktoiva. Toi on ihan mielenkiintoinen tavallaan, koska jos nyt lähdetään esimerkiksi semmoisista klassisista eläinkokeista, että esimerkiksi heroini tai kokaini, jotka tunnetusti on riippuvuutta aiheuttavia, niin aiheuttaa koe-eläimissä sen tyyppisiä, että ne mielellään annostelee sitä itse lisää vapaaehtoisesti. Että kun niitä opetetaan, että ne saa vipua painamalla esimerkiksi kokaiinia, niin ne jatkaa sitä, ne tykkää siitä. Mm-hmm. Ja se aiheuttaa niinku semmoisen miellyttävän olon, että mä haluan sitä lisää. Toki näissä on paljon niinku kyseenalaisia piirteitä näissä koeasetelmissa, mutta tavallaan tämän kaltaiset esimerkiksi reaktio psykedeelit ei aiheuta koe-eläimissä. Ja ne ei halua mennä ne ei itse annostele sitä vapaaehtoisesti. Et sitä kautta on esimerkiksi tulkittu, että ne ei ole addiktiivisia. Ja sitten onhan se totta, että ei
niillä on semmoista samanlaista ehkä niin kuin addiktoivaa potentiaalia, että sitä haluaisi joka viikonloppu napata LSD:tä. Varmaan sen, on sitten sen kokemuksen myötä, että se ei jos aiheuta semmoista samanlaista mielihyvän tuntua kuin mitä tosiaan nyt esimerkiksi kokaini tiettävästi aiheuttaa, mutta se on myös niin kuin neurobiologinen muutos, että psykedeelit vaikuttaa serotoniinin 5-HT2A-nimiseen reseptoriin. Ja jos niin kuin esimerkiksi päivittäin annostelee itselleen tai ylipäätään eläimelle psykedeelejä, niin se reseptorien taso esimerkiksi aivoissa laskee, jolloin se vaikutus myöskin niin kuin adaptoituu todella äkkiä. Sitä samaa vaikutusta ei saa sillä samalla annoksella, mikä tietenkin vaikuttaa myös siihen, että onko ne väärinkäytettäviä tai niin kuin samalla tavalla riippuvuutta aiheuttavia. Mutta olet niin kuin oikeassa, että kyllä tämänhetkisen käsityksen mukaan ne ei ole samalla tavalla riippuvuutta aiheuttavia kuin muut, suurin osa muista huumausaineista. Jotenkin eri käyttökerroilla voisi olla myös hyvin erityyppisiä niin kokemuksia, ja jotenkin varmasti, avautua täysin erilaisia. On, joku voi olla semmoinen hyvin psykoottinen kokemus, joku ehkä lähempänä mielihyvää ja kaikkea sitä välintä. Se on juurikin näin. Ehkä vielä siihen, että kun sanoit, että ehkä se kokemus voi olla addiktoiva, niin toi on mun mielestä niin kuin mielenkiintoinen pointti, koska sitä mä olen itsekin miettinyt, että miten se addiktio määritellään. Siis vaiheessa mennään aika niin kuin, ehkä tämänkin hetken tutkimuksen niin kuin semmoisia ydinkysymyksiä, että tälläkin hetkellä kaiketi kiistellään siitä, että onko se esimerkiksi internet-addiktio oikeasti addiktio vai ei. Mutta jos niin kuin vuosittain sä haluat sen sun tietyn psykedeellisen kokemuksensa, että se on niin kuin pakko saada joka kesä, niin mistä silloin puhutaan? Niin. Se on harmaalla alueella olla ja varmastikaan suurin osa ihmisistä ei näe, että olisi mitenkään addiktio. Mutta silti se mun mielestä kysymys on mielenkiintoinen, että jos se on niinku sellainen pakonomainen tarve saada se, vaikka se onkin vain kerran vuodessa, eikä niinku päivittäinen tarve niinku muuten. Jos mä palaan vielä siihen sun kysymykseen niistä muista hoitomuodoista, niin esimerkiksi alkoholin väärinkäyttöähän on pyritty. Antabus on varmaan aika monelle tuttu, että ihan niin kuin tavallaan hyvinkin väkivaltaisesti tavallaan pyritty hakemaan semmoista kemiallista vastareaktioita, että kun nauttii jotain huumausainetta, että sitten se toinen niin kuin lääkeaineeksi ajateltu aiheuttaisi sitten oikeasti niin kuin pahaa oloa. Ja se tietenkin joillekin toimii, mutta se ei ole myöskään kauhean miellyttävä tapa hoitaa sitten tämmöistä. Niin se olisi niin kuin ehdollistumisen kautta. Niin no, periaatteessahan siitä olisi siitä varmaan kyse, että pystyttäisiin ehkä jo tavallaan purkamaan sitä ehdollistumaa, että jos joku tietty ajatus aiheuttaa sen, että nyt on pakko saada viinaa, ja sitten kun sitä viinaa ottaa, niin sitten ei tulekaan hyvä olo, vaan äärettömän paha olo, niin se varmaan pystyisi purkamaan sitä ehdollistumaa. Sitten taas toisaalta myös ehkä siinä pystyisi muodostumaan tavallaan negatiivinen ehdollistuma sitä kautta, että se oppii ehdollistamaan sen viinan johonkin epämiellyttävään. Aivan. Se on hyvinkin mahdollista. Siinä mielessä nämä psykedeelit ehkä on hyvin erilainen hoitomuoto, koska tällä hetken ajatuksen mukaan niitä ei ole tarkoituskaan niin kuin annostella potilaille sillä tavalla, että käyt apteekissa hakemassa reseptillä LSD:tä ja menet kotiin ja nappaat huiviin ja sen jälkeen parannut niin kuin tästä tilanteesta, vaan siihen aina on tarkoitus liittää jonkunnäköinen niin kuin terapiasessio. Niitä tutkitaan sitten varmaankin ja jatkossa tutkitaan todennäköisesti vielä enemmänkin, että millaiset terapiat toimii ja millä tavalla yhdistetty, mutta se on tähän mennessä aina katsottu, että se vaaditaan se tavallaan hyvin kontrolloitu tilanne. Sä sanoit siitä, että voi olla hyvin erilaisia kokemuksia erilaisissa tilanteissa, niin sekin liittyy tavallaan tähän, että siinä hoitohetkellä pyritään luomaan tavallaan semmoinen todella rauhallinen ja miellyttävä, niin kuin turvallinen olo ja tila sille ihmiselle, jotta sit tulisi sit varsin niinku, että sit tulisi mahdollisimman turvallinen siitä kokemuksesta. Niin. Ja sitten se täytyy saada jollakin tavalla niinku ulos. Ja sitten jos sulla on joku auttava käsi siinä, että maalaat sä vai kirjoitat sä vai puhut sä vai tanssit vai miten sä niinku ikään kuin tuotat sen asian itsestäsi, mitä siinä sitten prosessoidaankaan. Se on ihan, ja se, että eri hetkinä on hyvin erilaiset kokemukset. Se on hyvin oleellinen osa, niin kuin ylipäätään kun puhutaan psykedeeleistä tai psykedeeleille tehtävästä lääkehoidosta puhutaan, niin sanotusti set and setting. Ja siellä niin kuin tarkoitetaan juurikin sitä, että mikä on se tavallaan henkilön
sen hetkinen niin kuin ympäristö, sit niin kuin fyysinen ympäristö, mutta myös niin kuin tavallaan psykologinen ympäristö ja mielentila, ne ennakko-oletukset siihen hetkeen ja mielentila, kaikki vaikuttaa siihen, millainen sit se oikeasti on se kokemus. Ja ne voi olla hyvin ennalta arvaamattomiakin, että on lukenut semmoisia kokemuskertomuksia, missä niin kuin monesti esimerkiksi LSD:tä käyttänyt henkilö oli niin kuin ajatellut nauttivansa kauniista auringonlaskusta rakastajattarensa kanssa jossain tuolla Keski-Euroopan vuoristomaisemassa. Ja jostain syystä siinä sitten kävikin niin, että sitten tulikin molemmille todella epämieluisa kokemus. Että vaikka niin kuin tavallaan tiedosti koko sen ajan, että voisi olla hienoa ja kaunista ja tiedostaa myös sen, että on niin kuin itse aiheutettu LSD:n avulla tätä mielentilaa, mutta se pelko oli niin todellinen. Siitä oli niinku vaikea päästä pois. Mutta jotenkin ajattelin, että se pelko liittyisi myös just tähän, että laiton aine, että jollakin tavalla tulisi semmoinen kauhean paranoia siitä, että jollakin tavalla, jos se suhtautuminen siihen olisi hyväksyvämpää, niin sitten se kokemuskin olisi jollakin tavalla semmoinen positiivisempi. Se on varmasti totta, mutta esimerkiksi toi anekdootti on kuitenkin jostain tuolta niinku 50-60-luvulta, niin, jolloin ne on kuitenkin ollut edelleen laillisia. Okay, se ei ole yksinään määrittelevä tekijä sit kuitenkaan. Niin. Siihen saattaa vaikuttaa tosikin pieni asia. Muistaakseni tässä tarinassa kyseisen kirjailijan rakastajatar ei ollut koskaan itse ennen ottanut LSD:tä. Joten voi olla, että se, pelkästään se, että se ei tiennyt ehkä mitä odottaa. Ja sitä kautta tavallaan se on ajautunut semmoiseen mielentilaan, että se ei olekaan ollut nautinnollista, jolloin kun trippaava kumppani ei myöskään nauti, niin se todennäköisesti kyllä tarttuu semmoisessa. Voisin kuvitella. Niin Satu Maarit, sä tutkit näitä kertomuksia tämmöisistä kokemuksista, osana laajempaa kulttuuriperintöä, eikö niin? Mitä se oikein tarkoittaa? Kulttuuriperintö on tämmöinen alati muuttuva, dynaaminen ja semmoinen aktiivinen prosessi, mihin me kaikki osallistutaan. Mikä on, kysymys on siinä, mitä me haluamme muistaa? Mikä on arvokasta, muistettavaa? Aivan joo. Ja nyt entistä tärkeämmäksi on noussut ihmisten subjektiiviset kokemukset, vaikkapa sodasta. Et ei ole se kansallinen kertomus, ei ole se patsas siitä mahtavasta voitosta, ei ole välttämättä semmoinen nationalistinen, yhdenmukainen tarina siitä sotamenestyksestä, vaan ihmisten pieniä ristiriitaisia, mulla on vaikka ristiriitaisiakin kertomuksia siitä sodan inhimillisestä kokemusmaailmasta. Ja mun aineisto, niin sehän on semmoista niin kuin aineetonta, näkymätöntä. Se ei ole tällä hetkellä näkyvä. Se tulee olemaan siinä vaiheessa näkyvä, kun mä laitan ne kaikki kokemukset yksiin kansiin. Ja laitan ne myöskin aikajanaan, mitä on tapahtunut ja missä, kenelle. Ja siinä on ne tulkinnatkin mukana, niin jollakin tavalla mä itse ajattelen, että ne pienet tarinat, ne pienet osaset on enemmän kuin se kokonaisuus jollakin tavalla. Että ne on niin kuin, ne muodostaa sitten semmoisen suuremman niin kuin näkökulman siihen, että mitä se on se kulttuuriperintö, mitä se on se kokemusperintö. Ja mun mielestä siinä on hauskaa sekin, että jokainen voi itse määritellä sen. Jokainen voi itse ajatella ja lukea niitä kokemuksia, etsiä niin kuin syitä. Esimerkiksi Skepsis ry voi tutkia, että mistä nämä ovat johtuneet heidän näkökulmastaan. Ja joku voi taas etsiä sieltä jotain semmoisia uskonnollisia näkökulmia. Joku voi ajatella niin mielikuvituksen tuotteena ja tarinaperinteenä. Ihan jokaisella on vapaat kädet tietyllä tavalla myöskin ajatella ja arvioida, mitä se on heidän näkökulmastaan. Mutta se, mitä minä itse haluan, on se, että mä suhtaudun vakavasti näiden ihmisten kokemuksiin. He ovat kertoneet minulle omasta näkökulmastaan, omasta kokemuksestaan. Ja mä haluan tuoda sen
mahdollisimman autenttisena sellaisena, kun he ovat sen kertoneet ja miten he ovat sen merkityksellistäneet. Tietysti se heidän kauhunsa, mitä silloin se sodan kauhu on ollut silloin aikoinaan. Itse en ole sotaa kokenut, enkä mitään niin traumaattista, enkä toivottavasti joudu koskaan kokemaankaan. Niin en voi oikeastaan kuvitellakaan, kuinka kauhea se on ollut. Mm. Jollakin tavalla niiden kertomusten kautta pystyy kuitenkin eläytymään ja kenties saamaan niin kuin hipun siitä sodan kauheudesta. Mutta tietysti tässä on myös semmoinen elementti, että se voi meille olla sitten myös jotain semmoista niin kuin kauhukirjallisuutta. Siinä voi olla jotain erityyppisiä kauhuelementtejä ja kerrostumia, koska me katsomme tätä kulttuuriperintöä omasta ajastamme käsin ja me ollaan aina niin kuin aikamme lapsia. Me suhtaudumme siihen subjektiiviseen kokemusperintöön aina siitä omasta näkökulmastamme. Siinä mielestäni on kiinnostavaa, että se on semmoinen, niin kuin mahdollisimman semmoinen avoin. Mutta haluan tarjota kuitenkin tämmöisen niin kuin mahtavan sisällön tähän niin kuin keskusteluun ja problematiikkaan. Aivan. Tässä on tietysti kyse myös semmoisesta käsitteestä kuin vaikea kulttuuriperintö. Ja se vaikeus liittyy juuri siihen, että näistä yliluonnollisiksi tulkituista kokemuksista on vaiettu. Niistä ei ole haluttu puhua. On pelätty, että pidetään hörhönä tai hulluna tai ne on koettu jollakin tavalla niin vaikeiksi henkilökohtaisesti, että niitä ei ole haluttu hirveästi tuoda esille. Tietysti perheissä ja suvuissa ja ainahan on sen tyyppisiä ihmisiä, jotka kertovat hyvin avoimesti ja vapautuneesti. Meitä on niin monenlaisia ihmisiä tässä maailmassa. Mutta että nyt jotenkin tuntuu, että olisi tullut semmoinen avoimempi aika, että on hyvin paljon kaikenlaista uskonnollisuutta ja ihmiset on uudella tavalla kiinnostunut tämmöisistä niin kuin ei-virallisista historioista ja ei-virallisista ei sallituista tavoista ajatella tai jotenkin tämmöisestä kokemuksellisuudesta ja subjektiivisuudesta. Ja mä ainakin itse tykkään henkilökohtaisesti siitä, että hyppään niin kuin toisen ihmisen saappaisiin ja yritän kuvitella mielikuvitustakin apuna käyttäen, että minkälaista se on mahdollisesti ollut. Oh, mä oon aina nauttinut suunnattoman paljon ihmisten kuuntelemisesta ja jollakin tavalla siitä saa hyvin paljon elementtejä sitten niin kuin jotenkin semmoiseen niin kuin laaja-alaisempaan ymmärrykseen. Mm. Mä ihan niin kuin parhaaksi varmuudeksi kysyn tämmöisen vielä, että mä ymmärrän, että mikä sun niin kuin tutkimusintressi on. Sua ei sun tutkimuksen sun tutkimuksen näkökulmasta on ikään kuin yhden tekevää, että mistä nämä kokemukset johtuu, onko niin? Mulle on merkityksellistä se, miten nämä kokijat aivan itse juuri tulkitsevat ja merkityksellistävät sen kokemuksensa, heidän näkökulmansa. Joo. Se monesti on unohtunut just tässä niin kulttuuriperintökeskustelussa juuri tämä ihmisten oma näkökulma. Joo. Ja sen näkökulman niin kuin rikkaus ja avaruus, mitä kaikkea se antaa, kun ne kaikki kokemukset laittaa yhteen. Mä en vielä oikein itsekään tiedä, että mikä se tulee sitten olemaan se kokonaisuus, kun mäkin olen tehnyt vasta vähän yli vuoden tätä väitöskirjaa. Aivan. Että mä olen vasta niin kuin ihan himpun verran yli neljänneksen tehnyt tätä. Että vielä on monta vuotta jäljellä ja niin valtavan iso jotenkin tämä paketti, kun tässä on koko Suomi ja niin kuin kaikki ihmiset, kaikki, jotka haluavat tähän ottaa osaa, niin tämä on niin kuin kaikille avoin. Joo. Niin haluaisi tehdä sen sitten mahdollisimman hyvin ja huolella, niin ei viitti alkaa hätiköimään ihan hirveästi. Joo. Minkälaisia selityksiä nämä ihmiset on itse sitten tarjonnut näille kokemuksille? Joo. Ihmiset on tosiaankin sanonut, että tässä oli tämmöistä
telepatiaa. Ihmiset on käyttänyt sellaista sanaa kuin telepatia. Ja etiäisiä. Nämä on niitä asioita, jotka on ollut ihmisille ihan luonnollisia. Että tämmöinen enteily, joka on ollut hyvinkin tyypillistä aina ihmisille. Sitten just tämmöinen metsämiehen tarkat aistit, millä tavalla luetaan niin kuin erilaisia ennenmerkkejä. Jonkunlainen intuitio. Intuitio. Aivan, just jo, niin, joo. Kyllä. Mutta mun mielestä hirveän mielenkiintoinen on tässä aineistossa se, että monikaan ei halua selittää sitä kokemustaan millään tavalla. Että haluaa tarjota sen, mutta eikä pystykään selittämään. Mm. Että jollakin tavalla haluaa säilyttää sen kokemuksen semmoisen niin kuin mysteerisen aspektin. Että jollakin tavalla se on semmoinen niin kuin estetisoitunut usein siitä sodasta ainoana semmoisena, niin kuin voisi sanoa, tähtihetkenä mieleen jäänyt selittämätön mystinen kokemus, joka on vähän niin kuin pyhä, joka on vähän niin kuin semmoinen pyhitetty, jota on sitten kerrottu tämmöistä ihmeellistä kokemusta, joka on käynyt vaikka isoisälle. Ja sitten se on niin kuin sillä tavalla timantisoitunut semmoiseksi niin kuin oikeastaan niin kuin tarinallistunut niihin ydinpääkohtiin ja sitä kerrotaan, että näin kävi. Ja voin kertoa tästä tämmöisestä niin kuin sukupolvien jatkumosta vaikka sellaisen tarinan Talitintistä. Talitintti pelasti yhden semmoisen sotilaan hengen, tuli varoittamaan oikealla hetkellä ja sitten tämä herra niin piti sitten Talitinttiä pyhänä lintuna ja sitten hänen tyttärensä ikään kuin jatko tätä perinnettä ja piti pyhänä lintuna myöskin Talitinttiä, että jollakin tavalla se uskomus siihen Talitintin pyhyyteen tuli. Linnuthan on hyvin tärkeässä roolissa tässä, eläimet monin paikoin. Miten sä suhtaudut siihen, kun mäkin kuuntelen aivan todella kiinnostuneena näitä tarinoita, niin mulle rupeaa heti syntymään kaikenlaisia ajatuksia, että ei nyt ajatuksia, mutta kysymyksiä, että mistä se voi johtua, että tämmöisiä kokemuksia meillä ihmisillä on. Miten sä suhtaudut siihen, että tämmöisiä tarinoita kohdatessaan, niin ainakin mulle ja selvästikin Joakim ja varmaan sullekin tulee niin mieleen, että mistä se johtuu, että meillä voi olla tämmöisiä kokemuksia. Miten sä suhtaudut siihen? Niin kuin tutkija Jana Rankkeenkin on tutkinut väitöskirjassa nytten viime vuonna julkaistussa, että näitä yliluonnollisia kokemuksia on tavattoman paljon. Että jopa joka toinen ihminen on kokenut jollakin tavalla tämmöisen yliluonnollisen kokemuksen, mutta niitä ei niin kuin sillä tavalla tieteellisesti pysty kuitenkaan tutkimaan ja todistamaan. Et mä itse en ole kokenut mitään yliluonnollisia kokemuksia. Et mä oon sillä tavalla tämmöinen, niin kuin, jos omaa taustaa ajatellaan, niin tämmöinen niin kuin aikani lapsi juuri tieteellisen maailmankuvan perinpohjaisesti läpikäynyt ihminen. Mä oon ollut aina hirveän kiinnostunut, että mä sillä tavalla suhtaudun niin kuin todella avoimen kiinnostuneesti näihin ihmisten kokemuksiin. Ja mun mielestä toi oli niin kuin mielenkiintoinen siinä mielessä toi kysymys, koska mä meinasin kysyä ihan tismalleen samaa. Että mullekin se tulee ensimmäiseksi aina mieleen, että mä ehkä itse koin, että se johtuisi mun tavallaan tavasta tutkia sitten taas omia asioita, missä sitten taas on niin kuin mulle se on merkityksellisempää, että mistä ne asiat johtuu. Ja se on niin kuin tavallaan se, mitä mä tutkin. Että jos mä näen jonkun käyttäytymismuutoksen jossain eläimessä, niin mun kiinnostaa nimenomaan, että mistä se johtuu. Mutta ehkä se ei ole pelkästään sit vaan siitä. Mun mielestä on niin kuin, vaikka mullekin ensimmäiseksi mä rupean miettimään, että mikä valoilmiö on voinut olla, minkä ne on tulkinnut enkeliksi tai muuta vastaavaa. Ja sitten se on vaan tulkittu eri tavoin. Mutta sitten loppuviimeksihän, niin toi on mun mielestä niin kuin ihan hyvä lähtökohta, että eihän sillä oikeasti ole merkitystä niin kuin välttämättä, että mistä se johtuu se kokemus. Aivan. Vaikka niin kuin, se on tämmöisen ollut äärimmäisen merkittävä niille on, ihmisille. On, ehdottomasti, ja se on tärkeää, niin. Mutta tavallaan se, että onko siellä nyt sattunut olemaan joku heijastuma jostain, mikä on sitä ollut enkelin näköinen tai ei, niin se niin kuin tavallaan osa siitä on
täysin irrelevanttinen. Ihmiset on kokenut nähneensä enkelin ja sillä on merkitys niin kuin tuosta näkökulmasta, eikä välttämättä sillä, että, just niin. Että mistä sitten se enkeli on nähty ja mistä se johtuu. Ja tässä on tosi iso aineisto osa. Mulla on ennen sotia nähdyistä sodan enteistä. Ja siinä luonto näyttelee todella suurta osaa, että taivas värjäytyy verenpunaiseksi ja Karjalasta kuuluu sotatorven töräyksiä ja sitten on valtavia punaisia revontulia, ettei koskaan. Ja sitten puuta kaatuu sillä tavalla niin kuin puolesta välistä, mikä tarkoittaa sitä, että nuoria miehiä tulee kaatumaan paljon, koska jos ne kaatuu sieltä juuresta, niin silloin vanha ihminen kuolee. Ja oravat kiipeilee pitkin seiniä ja tulee sisätiloihin ja lehtimatoja ilmestyy puihin ja ne taivuttaa oksia. Ihmiset on etsinyt siis kaikenlaisia merkkejä siitä niin kuin tulevasta sodasta. Tuo on mielenkiintoinen, kun tuossakin mulla alkaa heti tulla sitten ne kysymykset itsellä mieleen tavallaan, että kuinka paljon on nimenomaan jälkeenpäin annettu jollekin kokemukselle sitten niinku semmoisia merkityksiä. Ja sitten taas toisaalta myös se, että varmaan ennen kuin sota on oikeasti alkanut, niin se on ollut kuitenkin tiedossa. Mm, ja ne ilmapiiri on ollut olemassa ja sitä on niinku osattu enteillä ja sitten on niinku sen myötä annettu niitä tulkintoja. Kyllä. Taas loppuviimeksi näillä ei ole mitään merkitystä, vaikka ne niin kuin kokemukset ja merkitykset olisikin annettu niin kokemuksille jälkeenpäin, mutta se on silti niin kuin jännä, että se on niin kuin se ensimmäinen, mikä itsellä tulee mieleen tätä asiaa pohtiessa. Kyllä, että ihmisille on voinut olla tämä kokemus hyvin paljon merkittävämpi siitä verenpunaisesta taivaasta kuin joku liikekannallepano. Mites Lauri, kun populaarikulttuurissa ainakin näihin hallusinogeeneihin liittyy tämmöisiä todella niin kuin värikkäitä ja jos ei nyt yliluonnollisia, niin jonkunlaisia niin kuin mystisiä kokemuksia ja ehkä joskus uskonnollisiakin kokemuksia ja jopa niin kuin elämään mullistavia kokemuksia. Sä ehdit jo kertoa, että sä et ole itse tämmöistä kokenut, mutta osaisitko sä kertoa näistä kokemuksista? Esimerkiksi onko tutkimuskirjallisuudessa kuvauksia tämmöisistä kokemuksista? No, populaarikulttuurissa on jonkun verran, mutta... Tutkimuskirjallisuuden parissa nyt ehkä ei ihan niin sillä samalla tavalla. Toki myönnän tietenkin ehkä oma perehtyneisyys on keskittynyt tähän uudempaan. 1990-luvulta eteenpäin olevaan tutkimukseen, jolloin niillä kertomuksilla ei ole ehkä ollut samanlaista merkitystä, mutta se on siis ei pelkästään populaarikulttuurissa, vaan oikeasti niin kuin myös näiden tavallaan lääketieteellisten sovellutusten ja psykologisen näkökulman niin kuin ihan ytimessä toi kokemuksellisuus ja ne mystiset tavallaan mystiseksi tulkitut kokemukset, koska niiden on myös niin kuin havaittu korreloivan näiden tavallaan terapeuttisten vaikutusten kanssa aika merkittävissä määrin. Nehän on todella subjektiivisia nämä kokemukset ja toki nimenomaan populaarikulttuurin kautta nähdään aina se, että jossain joku ottaa sitä esimerkiksi LSD:tä ja sitten ruvetaan näkemään vaikka värejä ja joku taisi hienosti kuvailla, että kaikki kanssaihmiset muuttuu liskoiksi. Tämähän ei nyt ehkä ihan ole semmoinen niin kuin totuudenmukainen. Erilaiset niin kuin visuaaliset muutokset on todella yleisiä ja niin kuin niitä on kuvattu todella paljon, että värien aistiminen muuttuu ja muotojen aistiminen muuttuu ihan suunnattomasti. Kuultuihin asioihin yleensä ei tule hirveästi muutoksia, mutta sekin ilmeisesti riippuu sit myös sekä ihmisestä ja kokijasta, mutta myös niin kuin käytetystä aineesta, mikä on tällä hetkellä vähän hämmentää aivotutkijoita, että kun periaatteessa vaikutusmekanismit on hyvin samankaltaisia, mutta silti niin kuin ne niin kuin aistilliset muutokset saattaa olla erilaisia. Mutta se mystillisyys tulee ehkä semmoisesta kokemuksesta, että ihmiset yleensä kokee olevansa enemmän yhtä niin kuin koko maailman kanssa, toisten ihmisten kanssa. Että tavallaan käytetään myös ilmaisua ego-kuolema, eli tavallaan se käsitys omasta itsestä muuttuu niin vahvasti, että ei välttämättä koeta olevansa enää itse, vaan on
yhtä kaiken muun kanssa. Ja tämmöinen tavallaan yhteenkuuluvuuden tunne on tosi usein kuvattu. Ja tavallaan kuuluu niihin positiivisiin kokemuksiin sitten siitä, että tavallaan tuntee suurta rakkautta ja empatiaa ja yhteenkuuluvuutta kaiken niin kuin ympäröivän kanssa. Mun on pakko sanoa, että mulla on ihan sama tässä mun aineistossa, että siellä on tämmöiset tunteet, erityisesti rakkaus, tulee hyvin voimakkaasti läpi näissä. Niin sä kuvailit aikaisemmin, että hyvin yleisiä on nämä tämmöiset yhteydet, jotenkin kotirintamalta rintamalle ja päinvastoin. Niin se on semmoiset aika suoraan mielettömän voimakkaat niin kuin tunnesiteet. Ja tietysti rintamatoveruuskin, joka on ollut ihan äärimmäistä, mutta tämmöinen nimenomaan tämmöinen, että kyllä tässä samassa veneessä ollaan. Olen kuullut semmoisen tarinan, missä hyvät ystävät on ottanut jotain hallusinogeenia yhdessä ja olleet yhdessä samassa huoneessa. Ja niin kuin se kertoja koki itse, että siinä hetkessä niin kuin tavallaan hän niin kuin tavallaan ymmärsi sen, että kuinka paljon hän niin kuin rakastaa sitä hänen ystävää niin kuin todella valtavasti, että se niin kuin, sellainen niin kuin ylitsevuotava rakkaus sitä hänelle läheistä ja merkityksellistä ihmistä kohtaan. Mutta sitten myöhemmin sen hetken aikana oli tullut myöskin se tavallaan herääminen myös siihen, että todennäköisesti jos sieltä ovesta olisi tullut kuka tahansa muu, niin hän olisi kokenut sen saman tunteen sitä toista ihmistä kohtaa. Et kun alun perin hän oli ajatellut, että nyt niinku tavallaan avautui se tunne siihen tuntemukseen sitä hänen ystävänsä kohtaan, niin eikö se ollutkaan pelkästään siitä, vaan että se niinku oli paljon laajempi se tuntemus ja kokemus siitä niinku yhteenkuuluvaisuudesta ja semmoisesta välittämisestä. Tokihan sitten tietenkin näitä kokemuksia on myös hyvin päinvastaisia. Puhutaan huonoista tripeistä, niin kyllähän ne pelkoaspektit sit myöskin voimistuu. Sieltä saatetaan nähdä ja kokea sellaisia asioita, jotka vaan niinku tulee semmoisia niinku täysin selittämätön kauhun tunnetta. Ei ole niinku mitään, siinä mielessä niinku termi hallusinogeeni on myös vähän niinku ongelmallinen, koska aika harvoin kuvataan niinku aidosti hallusinaatioita, että nähtäisi mitään semmoista visuaalista niin kuin tavallaan hahmoa tai asiaa, mitä ei ole, vaan että se on niin kuin tavallaan vaan se ympäristön muutos ja sen niin kuin havainnon muutos, mikä siinä yleensä on, joten ei, niin kuin, ei nähdä mitään pelottavia mörköjä varsinaisesti, mutta semmoinen niin kuin kokemus siitä, että siellä ympärillä on jotain, mikä on uhkaavaa tai pelottavaa, niin se on niin kuin kans kyllä kuvattu. Niin, tai täynnä rakkautta. Niin, tai, niin. Joo. Mutta se riippuu tosiaan taas hetkestä ja ihmisestä ja kaikesta. Nyt kun sanoit ton, niin mä rupean ymmärtää sen, mitä sä puhuit siitä set and settingistä. Että jos on jotain taustalla jotain voimakkaita uskomuksia ylipäänsä niin kuin todellisuutta kohtaan, niin ne ikään kuin voimistuu. Ja sitten ne kokemukset voi esimerkiksi olla sitten uskonnollisia. Nämä on silläkin hyvin mielenkiintoisia. LSD-syntetisoin Albert Hoffman on omassa kirjassaan kertonut ihan mielenkiintoisia ensimmäisiä kokemuksia. Muistaakseni nimenomaan psilosybiinistä, joka hän kuitenkin liitti selkeästi tavallaan Meksikoon ja tavallaan etelä-amerikkalaisen kulttuuriin, koska hänen niin kuin kokemuksensa tuli sieltä niistä etelä-amerikkalaisista sienistä nimenomaan. Ja hänen ensimmäinen kokeilunsa semmoisella aineella tuotti niin kuin semmoisia tavallaan visuaalisia kokemuksia, jotka hän selkeästi linkitti tavallaan johonkin etelä-amerikkalaisiin intiaani tai alkuperäiskansa niin kuin niiden taiteeseen ja muuhun. Ja hänen oma oletuksensa oli se, että se tuli pitkälti nimenomaan siitä, että hän tiesi niiden olevan peräisin Meksikosta. Että tavallaan se niin kuin linkki, se oli hänen oma tulkintansa siitä, että niin kuin tavallaan järkeistetty näkemys siitä, että koska hän tiesi, että sillä on juuret Etelä-Amerikassa ja todella niin kuin vahvat perinteet etelä-amerikkalaisten alkuperäiskansojen niin kuin rituaaleissa ja muissa. Ja sitten kun hän pääsee tavallaan osaksi sitä, niin sitten hän näki tämmöisiä tavallaan siihen linkittyviä asioita. Toki sitten on aina se, että mun henkilökohtaisesti mun tekemä tutkimus on tavallaan poistuu ehkä siitä, se on niin mekanistista tavallaan, mitä mä teen ja tulen tekemään. Et kun mä teen töitä solujen tai kudosleikkeiden tai eläinten kanssa, niin eihän me tiedetä, mitä hiiri kokee, kun sille annetaan LSD:tä.
se tavallaan kokemuksellisuus ehkä katoaa siinä. Se on myös sellainen kritiikin kohde, kun ihmiset kysyy, että miten psykedeliaa aidosti voidaan tutkia eläimillä just tämän takia, kun se tavallaan kokemuksellinen merkityksellinen kokemus siinä ja se tavallaan mystisyys, mystiseksi luokiteltu kokemus on niin olennainen osa psykedeelien tavallaan aikaansaamaa tilaa, miten me voidaan tutkia sitä eläimillä. Miten nämä aineet on niin kuin määritelty? Onko niillä joku teknis-kemiallinen määritelmä vai onko ne, määritelläänkö ne vain sen aiheuttaman kokemuksen? Toi on myös semmoinen tavallaan aika monimutkainen ja ehkä jopa hiukan vastaajasta riippuva kysymys, että miten se niin kuin menee. Todella usein niin kuin puhutaan sekaisin psykedeellisistä ja hallusinogeeneista, mutta sitten taas toisaalta tehdään aika myös semmoinen niin kuin yleinen jaottelu, että psykedeelit on hallusinogeeneja, mutta kaikki hallusinogeenit ei ole psykedeelejä. Eli psykedeeleihin lasketaan nimenomaan tavallaan klassiset niin sanotusti serotonergiset, eli serotoniinisysteemiin vaikuttavat hallusinogeenit, niin kuin esimerkiksi nyt LSD ja psilosybiinit. Sitten muita, mitä niin kuin tavallaan siihen, laajemmin siihen spektriin lasketaan, niin sitten ruvetaan puhumaan esimerkiksi MDMAsta, joka tunnetaan bilemestoilla paremmin ekstaasina. Sitten kannabis lasketaan kyllä myös aika usein niin kuin tähän hallusinogeenien spektriin ja sitten esimerkiksi ketamiini. Ketamiini on semmoinen, mikä sitten kanssa lasketaan aika usein hallusinogeeniksi, vaikka nyt tavallaan tuottama kokemus on hyvin erilainen. Että tavallaan hallusinogeeneihin lasketaan todella iso kasa erilaisia aineita, todella niin kuin sekä molekyylirakenteelta että niin kuin biologisilta vaikutuskohteilta hyvin erilaisia aineita. Mutta sitten tavallaan niiden luomat kokemukset on jossain määrin samanlaisia. Et en ole kokeillut, mutta ymmärtääkseni ja väitettäisin, että jos ihmisellä annetaan LSD:tä ja ketamiinia, niin ne kokemukset on hyvin erilaiset, vaikka niin kuin molemmat aiheuttaa erilaisia tajunnantilan muutoksia, niin ne muutokset on kuitenkin hyvin erilaisia. Ja tämä on itse asiassa muistaakseni myös osoitettu ihan siis tämmöisillä, annetaan LSD:tä tai psilosybiinia ja annetaan ketamiinia ja sitten sen jälkeen arvioidaan niin kuin erilaisia aspekteja. Mä en muista, mitä kaikki siihen kyselyyn kuuluu, mutta siellä on semmoisia niin kuin tavallaan parametreja kuin oceanic boundlessness. Että jos koet semmoista tavallaan valtavaa rajattomuuden tuntua, niin määritä asteikolla tämä ja tämä. Okay. Sitten kun verrataan tavallaan näistä niin kuin saatu dataa, niin psilosybiini on hyvin erilainen kuin mitä ketamiini esimerkiksi. Vaikka molemmista pystytäänkin sanomaan, että ne aiheuttaa jonkunnäköisiä muuntuneita tajunnan tiloja. Ja mä ihan hetkeksi haluaisin palata siihen tosiasiaan, että teidän tutkimusaiheet on molemmat semmosia, että niitä ei ole kaikkina aikoina saanut tai voinut tutkia. Mitä te ajattelette tästä? Mä mietin joskus jo aikaisemmin tavallaan. Ylipäätään se ei niin kuin laajassa mittakaavassa, että joku aihe on niin kuin tutkimuksen ulkopuolella niin kuin jonkunnäköisen paineen takia, niin ei mun mielestä ole kauhean tervettä, vaan lähtökohtaisesti melkein mitä tahansa saisi mun mielestä tutkia. Että se olisi niin kuin se kaikkein paras lähtökohta, ja varsinkin jos se tulee niin kuin tavallaan tutkijapiirin ulkopuolelta se paine, että jotain ei saa tutkia, niin siinä vaiheessa mennään niin kuin todella niin kuin mielestäni ollaan vaarallisilla alueilla. Se, että on ollut, no en tiedä, voi olla, että siellä löytyy jotain yhtymää kohti, että minkä takia tavallaan meidän aiheet ei ole ollut niin kuin kelpo tutkimusaiheita. Mä mietin, että mikä on ollut tavallaan se, mikä on johtanut siihen, että psykedeelejä ei ole saanut tutkia. Ja kun ei ole tavallaan mitään semmoista niin kuin tiettyä, että se on kasvanut tabuksi varmaan sillä niin kuin pikkuhiljaa, että siihen 60-70-luvun taitteen se osui niin kuin tavallaan tosi monta semmoista samaa aikaista. Että Yhdysvalloissa tämä lääkeviranomainen FDA on ruvennut vaatimaan paljon tarkempia tavallaan tutkimus, niin kuin ylipäätään ihmisiltä tehdyiltä lääketutkimuksilta paljon enemmän kuin mitä aikaisemmin osittain tämän talidomidi-keissin takia. Että se niin kuin tavallaan osui sinne aikaan samaan aikaan kuin sitten taas myöskin
psykedeleistä tehtiin niin kuin, tavallaan sen ykköskategoriaan kiellettyä huumausaineita niin kuin siellä muutamia vuosia sen jälkeen. Mikä tarkoittaa siis nimenomaan sitä, että se on Yhdysvalloissa Schedule 1-taso, niin se on niin kuin, tavallaan jossain määrin kielletty myös tutkimuskäytöstä. Että se on niin kuin, tavallaan jossain määrin koettu kaikkein vaarallisimmaksi huumausaineryhmäksi. Ja se on niin kuin kaiken käytön ulkopuolella, niin kuin hoidollisen ja muun. Et toki tähän sit on varmaan aikoja saatu tehtyä jotain yksittäisiä poikkeuksia ja poikkeuslupia on saatu. Mutta sitten taas tavallaan, vaikka tämänhetkiset riskiarviothan näyttää jotakuinkin siltä, että psykedeelit ei kuuluisi olla siellä kaikkein vaarallisimpien huumausaineiden ryhmässä, niin se silti on jo joidenkin mielestä tarpeeksi, että niitä ei kuuluisi tutkia. Tämmöisiä puheenvuoroja kuulee yhä edelleen nykyäänkin, että George Coop, joka on ollut pitkään Yhdysvalloissa tämmöisen Alcohol Abuse and Alcoholism instituutin johtaja, niin on sitä mieltä, että ihan ok, jos tutkitaan sitä biologiaa ja niitä mekanismeja siellä taustalla, miten nämä aineet vaikuttaa, mutta hän ei olisi valmis antamaan senttiäkään rahaa siinä vaiheessa, kun ruvetaisiin tutkimaan niitä tavallaan terapiakäyttöä. Se on syynsä, minkä takia ne on siellä kiellettyjen aineiden listalla. Että se mielikuva on rakentunut, no joillekin varmaan niin kuin tarkoituksellisesti, mutta sillä pikkuhiljaa vuosien aikana. Että sitten kun vaan ihmiset on jostain syystä opetettu ja kasvanut ajattelemaan niin, että nämä on vaarallisia, sen takia ne on tuolla kiellettyjen aineiden luokassa, niin sen jälkeen se niin kuin kaikki on loppunut. Et ei ole saanut rahoitusta, niitä aineita ei ole saanut valmistaa, jolloin niitä ei ole voitu tutkia, kun niitä ei ole saatu mistään muut kuin laittomiin tavalla laittomista näkökulmista. Et nyt pikkuhiljaa edelleenhän ne on siellä ihan tismalleen samassa vaarallisuus- ja niinku kiellettyjä aineiden luokituksessa kuin mitä ennenkin, mutta silti se on niinku pikkuhiljaa jo alkanut aueta. Et. Mä luulen taas, että mulla on sillä tavalla, että se toinen maailmansota on ollut niin lähellä ja se on ollut niin äärimmäisen kipeä, että semmoinen oikein kipeä ihminen vielä ja sodasta traumatisoitunut, niin ei ole niin kuin ehtinyt jotenkin sanallistaa sitä ja jotenkin ymmärtää sitä elämänkaarensa kannalta, että siinä menee niin kuin jonkin verran aikaa. Ja sitten jollakin tavalla on sellainen aika korkea sosiaalinen luottamus mun mielestä tällä hetkellä, että ihmiset jotenkin ei häpeile niin kuin kertoa siitä, kuinka haavoittuvaisia ihmisiä ne ovat. Että jollakin tavalla ei tarvitse pitää semmoista kunniakasta kilpeä välttämättä mahtavista sankariteoista yllä, vaan pystyy olemaan niin kuin ihan aidosti rikkinäinen. Mun mielestä se on tosi kaunista. Kyllä. Meinasin just kysyä sitä, että ajatteletteko te, että tässä ajassa on jotain semmoista, joka on mahdollistanut sen, että nyt teidän molempien tutkimusaiheet onkin ihan niin kuin yleisesti hyväksytty. Vai onko se sattumaa, että teillä on tämmöiset tutkimukset käsillä just nyt? Mutta toi oli kaunisti sanottu, että varmaan just näin. Pakko myöntää, että mä toivon niin, että nyt olisi semmoinen mahdollisuudet olisi jotenkin avoimemmat tällä hetkellä. Joo. No kyllä se varmaan se avoimuus on, en mä ehkä saa pukea sitä mitenkään niin kuin oikein sanoiksi, mutta semmoinen tietty niin kuin no avoimuus on ehkä ihan hyvä termi tavallaan sitä kohtaan, että voidaan miettiä laajemminkin, että ei niin kuin uskota siihen pelkkään esimerkiksi mun tapauksessa siihen leimaan, että tämä on joskus 70-luvulla määritelty vaaralliseksi, niin eipä kosketa siihen sitten enää koskaan, vaan osataan niin kuin tavallaan miettiä sitä kriittisesti ja kyseenalaistaa. Tietenkin sit se kuuluu toimii myös toiseen suuntaan se kriittinen ajatus, että ei pelkästään sen takia, että nyt saa tehdä, niin tehdään sitten kaikkea ja niin esimerkiksi psykedeelien kohdalla sitä on pelätty, että lähteekö jollain niin kuin innostus tavallaan lapasesta. Ja, että ne, tämän hetken niin kuin, tämänhetkiset terapeuttisetkin näkökulmat on vasta lupaavia, että ei ole niin kuin mitään täyttä varmuutta siitä, että onko niistä oikeasti terapeuttiseksi niin kuin välineeksi vai ei, vaan ne on vasta semmoisia. Se on herättänyt aidon mielenkiinnon, että lähdetään oikeasti selvittämään, että onko nyt toimivia vai eikö ne ole. Joo. Tämä oli SKR Podcast. Kiitos seurasta.